Niin, on tullut tässä niinku semmoinen mieleen, että kun on kyselty, että esimerkiksi voitko näyttää, miten maalataan puu, tai just kun olen maalannut noita kivimaalauksia, että miten maalataan kivi. Voisin tehdä sellaisia pitempiä videoita, mutta mä tekisin niitä semmoisen, mikä se on se sana? Tekisin semmoisia pitempiä videoita sellaiselle alustalle kuin Patreon. Jotkut on varmaan kuullutkin siitä, mutta se olisi semmoinen hyvä alusta, mihin mä voisin tehdä sellaisia pitempiä videoita. Ja sitten mä innostuin siitä ajatuksesta niin paljon, että sitten mä ajattelin, että siellä voisi myös olla mahdollisuus printtiklubiin sinne, missä vois ne, jotka tilaa sen, tai onko se tilaa? Niin, että ne, jotka tilaa printtiklubiin pääsyn, niin sais joka kuukausi printin jostain minun tekemästä maalauksesta, jonka maalaan siellä Patreonissa, ja sitten siitä näkisi semmoisen pidemmän maalausversion. Ja tää on nyt tämmönen uusi juttu, että mä koitan keksiä sinne sitten paljon jotain juttuja, otan vastaan sitten ideoitakin. Ja mä innostuin tästä nyt niin kauheasti, että mä haluaisin jo, että ensi kuussa mä aloittaisin tämän. Ja olisi niin kivaa, jos edes 1 tai 2 tai enemmänkin voisi tilata. Ja vastineeksi tilaajana saat sieltä eksklusiivista sisältöä minun taidematkastani ja sellaista videota, mitä muualla ei näy. No pitäisikö mun niistä videoista jotain selittää? Pidempiä videoita, semmosia rauhallisia tunnelmavideoita ja sitten jotain myös semmosia videoita, missä mä kerron, miten minä maalaan jonkin asian. Otan kaikkia toiveita sit niinku vastaan. Ja myös tuossa printin suhteen, aina kuukauden tuohon printtiin, minkä mä lähetän sitten kotiin, niin otan vastaan myös ehdotuksia, että millainen aihe, ja mä joka kuukausi maalaan semmoiseen pieneen tauluun, ja sitten siitä tulee sitten se printti, mutta että mä otan niitä aiheita vastaan, että mikä olisi seuraavan kuukauden tai jotain, mutta kehitellään ja katsotaan. En ole ihan itse vielä varma, mitä kaikkea kivaa sinne tulee, mutta kaikkea kivaa tulee. Pitäisikö mä ottaa toi nyt uudestaan vielä? Cut!